Ootko miettinyt, miten voisit hyödyntää Baldur's Gate 3 uniikkeja piirteitä D&D:ssä? Minkälaiset muutokset kääntyy hyvin kotipeleihin ja miten ne kannattaa toteuttaa? Pysy kanavalla. Tervehdys ja tervetuloa Rope-sataman pariin. Larian Studiosin Baldur's Gate 3, eli kavereiden kesken BG3, on ollut aikamoinen jättimenestys ja aivan mielettömän tärkeä ei pelkästään D&D-faneille ympäri maailman, vaan myös videopeleille yleisestikin. BG3 on ollut niin vaikutusvaltainen, että monet ovat ajatelleet sen olevan tavallaan tämmöinen riman asettaja tulevien videopelien osalta. BG3 on myös tuonut harrastuksen pariin paljon uusia pelaajia, joka on tietty positiivista koko roolipeliharrastuksen kannalta, koska roolipeleissä nouseva vuorovesi niin sanotusti nostaa kaikkia laivoja. Toisin sanoen, jos isoimmalla valtavirtapelillä menee hyvin, meillä muistakin peleistä nauttivilla menee myös hyvin. No, olit sitten pelannut nykyistä D&D-versiota vuodesta 2014, oot vasta aloittamassa, tai oot vaikka vannoutunut legendoja ja lohikäärmeitä pelaaja. Tässä videossa mä esittelen 8 mun mielestä oivaltavaa muutosta perus D&D:hen, joita Baldur's Gate 3 hyödyntää. Eikä haittaa, jos et ole vielä pelannut peliä loppuun, tässä videossa ei paljasteta juonesta mitään, ja samalla mä pyytäisin myös, että vältätte juonipaljastuksia kommenteissa. Kiitos. En myöskään aio puhua luokkaspesifeistä jutuista, lähestyn tätä aihetta enemmän sellaiselta yleiseltä kannalta ja erityisesti pelinjohtajan näkökulmasta. No niin. Eiköhän mennä sitten asiaan. Tässä 8 varastettavaa juttua Baldur's Gate 3. Leirieväät. Toki D&D:n ja LTL:n oletussääntöihin kuuluu, että pitää syödä päivittäin, jotta ei uuvu, mutta BG3 pelillisti tämän pitkän levon hauskalla tavalla, jossa siis pitkän levon hyödyt saadakseen pitää olla 40 yksikköä leirieväitä. Tämä siis käsittää kaikki tynnyreistä löydetyt juustot, kellareista varastetut viinipullot, vastustajien laukuista lainatut lenkkimakkarat. Jos haluaa loitsuvaraukset ja osmapisteet yömäs takaisin, on oltava riittävästi eväitä koko porukalle. Ja jos tän sitten haluaa ottaa osaksi pöytäroolipeliä, se tekee NS 5 minuutin seikkailupäivästä hiukan epätodennäköisemmän. 5 minuutin seikkailupäivässä on siis se haaste, että muuten pelaajahahmot voi voittaa yhden vastustajaporukan ja sitten päättää levätä koko loppupäivän, jotta heidän resurssinsa on sitten taas täynnä seuraavaa päivää varten. Ja tämä helposti syö pelin haastavuutta. Toki tätä voi siis välttää myös tekemällä levosta vaikka vaikeaa tai jopa mahdotonta. Esimerkiksi joku otus saattaa herättää hahmot keskellä yötä. Kaikenlaisia keinoja voi keksiä tämän helpottamiseksi, mutta leirieväiden kerääminen tuo ruuan etsimisen oleelliseksi osaksi peliä. Tämä on erityisen temaattista, kun kuljetaan maastossa ja pitää leiriytyä kaukana asutuskeskuksista. Asetaidot. D&D:hen on tulossa syksyllä muutoksia liittyen aseiden käyttöön, ja jos sä katsot tätä tulevaisuudesta, niin kerro sitten oliko hyviä. Mutta BG3 otti varaslähdön joidenkin suhteen, sillä pelissä on vahvasti läsnä erilaiset aseisiin liittyvät taktiset lisävaikutukset, joita voi sitten kutakin käyttää kerran ennen lyhyttä lepoa. Otetaan nyt esimerkkinä vaikka Brace, jossa voi uhrata osan liikkeestään ja vuoron, jotta saa edun seuraavan vuoron hyökkäysheittoon. Toisena esimerkkinä vaikka Lacerate, joka mahdollisesti aiheuttaa verenvuotoa. Tämäkin on siis uusi mekaniikka. Piercing Strike ja Piercing Shot hyökkäykset puolestaan aiheuttaa sen, että vastustaja ottaa 2 lisäpistettä piercing-vahinkoa jokaisen tulevan hyökkäyksen päälle. Ja toki nämä asetaidot on mekaanisesti monimutkaisempi juttu, jota ei välttämättä halua alkaa itse säätää, mutta BG3 olevat on suhteellisen helppo istuttaa omaan peliin sellaisenaan, jos ne kiinnostaa. Jaettu aloite peräkkäisten vuorojen kesken. Baldur's Gate 3, jos 2 tai useammalla pelaajahahmolla on peräkkäiset vuorot aloitejärjestyksessä, he voivat päättää, kuka toimii ensin. Tämä lisää tilaisuuden hyödyntää toisten kykyä Avengers-tyyliin hieman paremmin, eli jos vaikka velho olisi taistelijan jälkeen, velho voikin toimia ennen ja loitsia esimerkiksi vaikka jonkun aluevaikutuksen, joka sitten puolestaan antaa taistelijan hyökkäykseen edun. Tämä on yksinkertaista, mutta tehokasta. Taikajuomat bonustoimintona. No tavallisesti taikajuoman kaataminen kurkusta alas vie yhden toiminnon, ja tämä on ihan syystä, koska taikajuomalla on yleensä hieman merkittävämpi vaikutus hahmolle kuin pelkällä veden juomisella esimerkiksi. Larian Studios päätti kuitenkin muuttaa taikajuomia hieman tekemällä niiden juomisesta bonustoiminnan ihan normaalin toiminnan sijaan. Tämä antaa vahingoittuneelle hahmolle tilaisuuden välttää pelistä putoamista hetken pidempään ja silti samalla hahmo voi hyökätä.
Tällä tavoin ei tunnu niin herkästi siltä, ettei oikein tehnyt mitään vuoronsa aikana. Parannusjuomien osalta on myös olemassa Baldur's Gateen liittymätön kotisääntö, jossa bonustoiminnan käyttämällä saat tavalliset 2D4+2 tai 2N4+2, jos pelaat tällä osumapistettä, mutta kokonaisen toiminnan käyttäminen antaa parannusjuoman maksimiarvon verran osumapisteitä, eli 10. Erikoisnuolet. BG3 antaa pitkän matkan aseista pitävillä tilaisuuden leikkiä Marvelin Hawkeyeta. Nimittäin tarjolla on suhteellisen kattava valikoima erikoisnuolia, tavallisemmista tulia, happoja, räjähdenuolista ja tällaisista lähtien omituisempiin maagista hiljaisuutta luoviin nuoliin tai jopa parannusnuoliin, jotka sitten parantaa kaveria, kun häntä ampuu sillä. Erikoisnuolet antaa tilaisuuden toimia hiukan taktisemmin taistelukentällä. Esimerkiksi ampumalla rasvanuolen voi tehdä yhdestä alueesta liukkaan, kun taas vaikka vedessä olevia vastustajia voi päihittää salamanuolilla, ja sitten räjähtävillä ukkosnuolilla voi työntää vastustajia alas rotkoihin. Jos on oikein nokkela, voi yhdistää nuolien vaikutuksia, vähän tällaista synergiaa saada aikaan. Esimerkiksi ensin ampumalla vastustajaa jäänuolella, jonka jälkeen jää sulaa vedeksi, ja sitä voi sitten puolestaan hyödyntää salamonuolihyökkäyksessä. Suosittelen etsimään netistä eri nuolten vaikutukset, jos näiden käyttö kiinnostaa. Korkeuserot. Korkeuserot ja niiden avulla tehtävät taktiset liikkeet on ehkä mun lempijuttuja Baldur's Gate 3 taistelussa. Varsinkin peli alussa huomasin työntäväni vastustajaa linnakkeiden YMS-reunoilta alas ihan jatkuvasti, ja siinä on jotain erityisen tyydyttävää, kun vastustaja käyttää pari vuoroa päästäkseen sun luo, ja sitten sä työnnät sen alas yhdellä bonustoiminnolla. D&D:ssä taistelu kuitenkin pysyy usein hyvin kaksulotteisena, ja ihan hyvästä syystä, koska figurien kanssa käytettävät taistelukartat ja ruudukot ja sen semmoset on litteitä, ja korkeuserot luo tietysti ylimääräistä monimutkaisuutta taisteluun. Mä väitän kuitenkin, että korkeuseroja on suhteellisen helppo tuoda mukaan, jos esimerkiksi piirtää eri tasojen ääriviivat eri väreillä. Ja kannattaa myös tehdä sellaisia korkeampia tasoja, joiden alle ei pääse, jos ei halua erikseen tehdä kolmiulotteista maastoa. No, miten ne korkeuserot sitten vaikuttaa mekaanisesti? BG3 korkeuserot parantaa osumaprosenttia ja ehkä herkästi kotipeleissä kuvastaisi tätä antamalla edun ylhäältä ampuvalle ja haitan alhaalta ampuvalle. Ja toki tämä on helppo ratkaisu, mutta tämä ei oikeastaan ehkä kuvasta sitä, miten korkeusero auttaa osumiseen tosielämässä. Todellisuudessa korkeusero aiheuttaa sen, että alhaalla olevalle on hankalampi päästä suojaan, koska harvemmin suoja peittää ylhäältä päin. Ja sen takia mun lähestymistapa tähän on antaa korkeuserojen vaikuttaa suojan määrään. Mä teen tämän niin, että nostan ylhäällä olevan suojakategoriaa 1 ja lasken alhaalla olevan suojakategoriaa 1. Esimerkiksi jos vaikka ylhäällä olevalla on tavallisesti puolisuoja, alhaalla olevan näkökulmasta hänellä olisi sitten 3/4 suoja. Jos hänellä olisi tavallisesti sitten 3/4 suoja, hän olisi nyt sitten täysin suojassa. Vastaavasti puolisuojan takana piileskelevä alempana oleva tyyppi menettää suojan vaikutuksen kokonaan. Ja jos hän olisi 3/4 suojassa, niin hänellä olisi vain puolisuoja tässä tapauksessa. Tällä tavoin välttää sen, että kaikilla on jatkuvasti etu tai haitta, säästetään ne muihin tilanteisiin ja myöskään ei tarvitse alkaa lisäilemään yksittäisiä bonuksia osumiseen, josta täytyy sitten pitää kirjaa. Dynaaminen ympäristö. Toinen mun lempijutuista BG3 taistelujärjestelmässä on se, miten ympäristöä voi hyödyntää. Esimerkiksi yhden alun isoista taisteluista voi kääntää voiton puolelle niin, että ripottelee ruuti- tai öljytynnyreitä pitkin taistelukenttään ikään kuin miinoina, ja sitten ampuu yhtä tulinuolella, joka saa aikaan ketjureaktion. Toisaalla taistelukenttää peittävä myrkkykaasu kannustaa etsimään korkeampaa paikkaa, tai kerros jäätä saa hahmot liukastelemaan ja mahdollisesti kaatumaan. Kääpiöiden sulatusuunista vuotava sulametalli voi tehdä alueesta vaikka tulivahinkoa aiheuttavan 2 vuoroksi, kunnes sitten taukoaa 1 vuoroksi ja sitten pystyy ylittämään sen aikana. Dynaaminen muuttuva taistelukenttä, joka pakottaa miettimään liikkeitä taktisesti, sopii tietty parhaiten ruutupohjaiseen pelaamiseen, mutta toki näistä vaikutuksista voi pitää kirjaa vaikka karkeaa karttaa käyttäen, jos pelaa mielennäyttämällä käyttäen enemmäkseen pelaajien mielikuvitusta. Samoin kuin korkeuserojen kanssa, näistä eri vaikutuksista on ehkä helpoin pitää kirjaa piirtämällä alueet kartalle eri väreillä. Rajattu hiekkalaatikko. Baldur's Gate 3 on iso peli, mutta sen maailma ei ole kuitenkaan täysin avoin samalla tapaa kuin vaikkapa Skyrimissä. Sen sijaan BG3 koostuu 3 pienemmästä hiekkalaatikosta, jotka vastaa vähän niin kuin elokuvan tai näytelmän 3 näytöstä. Ja sä voit käyttää tätä sun omissa peleissä niin, että teet pelaajien kokemasta ympäristöstä hiekkalaatikon, mutta koon sijaan panostat laatuun ja interaktiivisuuteen.
Pyri siihen, että sun hiekkalaatikossa on mahdollisimman paljon asioita, joihin pelaajahahmot voi tarttua ja erityisesti vaikuttaa, vaikkakin ihan vaan pienesti, ja anna heidän mennä sen puitteissa, mihin haluavatkin. Tässä kohtaa on myös hyvä keskustella pelaajien aikeista heidän kanssaan, eli jos pelaajia kiinnostaa tutkia jotain spesifiä minihiekkalaatikoa, jonka sä oot luonut, kerro heille, että okei, me vietetään seuraavat 1-3 pelikertaa täällä, varautukaa siihen, tai muuta vastaavaa, ja sitten he tietää tarttua syöttiin ja tutkia sitä minihiekkalaatikoa, jonka oot valmistellut. Sitten kun he ilmoittaa, että haluavat siirtyä eteenpäin, niin kysy, mihin he haluavat mennä, ja valmistele sitten seuraava minihiekkalaatiko. Toisin kuin BG3, kotipelien minihiekkalaatikoihin voi aina palata, kun taas BG3 mennään jatkuvasti eteenpäin eikä kauheasti katsota taakseen. Pelimaailman hajottaminen pienemmiksi kokonaisuuksiksi ja yhteen panostaminen kerrallaan tekee pelinjohtajan hommasta oikeasti aika paljon helpompaa ja myös antaa jonkun verran syvyyttä niille paikoille, jossa hahmot seikkailevat. Laatu korvaa määrän. No niin, siinä oli 8 varastettavaa juttua Baldur's Gate 3. Jäikö joku mainitsematta? Jos sulla on joku lempiuudistus, kerro siitä kommenteissa. Muista myös laittaa kanava tilaukseen ja tykätä, jos tykkäsit. Ei muuta kuin kohti parempia pelejä. Moi moi!